Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. Seuraavaksi me mennään katsomaan vähän akrobatiaa. Akrobatitaituri Rami. Se oli huima hyppy. Joo, kiitoksia. Tämän sunnuntain hyppimiset oli sitten siinä. Te voitte nyt äänestää, kuka oli tämän jakson paras esiintyjä. Teidän valitsemanne ehdokas saa tämän Holiday Clubin lahjakortin. Sillä te voitte myös itse ilmoittautua tähän ohjelmaan, jos teillä on itsellänne joku ennätys, jonka haluatte jakaa koko Suomen kansan kanssa. Ensi viikolla täällä pelataan golfia ja saunotaan. Siihen asti. Terve!